hyvää iltaa urheilusta. Tiukoissa paikoissa saattaa tulla sulamisia. Tämän aiheen ympärillä on riittänyt keskustelua tänäänkin. Tappara sai viidenteen finaaliin loistoalun, mutta peli kans heräsi viime hetkillä mestaruustaisteluun. NHL:ssä Floridan haave jatkopeleistä elää. Colorado nyt kuilun partaalla. Valioliigan kärkijoukkue Arsenal sulamassa. Takaa-ajaja Manchester City kuritti kärkikamppailussa. Tampereen Tapparalla oli siis mahdollisuus varmistaa toinen perättäinen jääkiekon Suomen mestaruus kotiyleisönsä edessä. Tappara tuli otteluun sisään mestarin elkein, mutta peli kans heräsi taistoon. Hallitseva Suomen mestari Tappara pääsi pelaamaan mestaruudesta ääriään myöten täynnä olleeseen kotihallinsa. Kevään pudotuspeleissä vain kaksi ottelua hävinnyt tamperelaisjoukkue lähti peliin ennakkosuosikkina, vaikka sen edellinen kotipeli päättyi pelikanssin voiton juhliin. Nyt kotiyleisön ei kauaa tarvinnut odotella sankariensa ensimmäistä osumaa. Anton Levci livautti kiekon maalin jo toisella peliminuutilla. Pelikans ei saanut maalin jälkeen rivejään kasattua ja 6 minuuttia myöhemmin Tappara johti jo 3-0. Joukkue sai kiittää maaleista Kristian Tanusta ja Kasimir Jürgensiä. 3. maalin jälkeen Patrick Partosak luisteli pelikanssin maalilta vaihtoaitioon ja vahdin paikan otti Jesper Patrikainen. Vaihdon jälkeen vieraiden peli sujahti uomiinsa ja kun joukkue pääsi erään puolivälissä ylivoimalle, käytti se sen hyväkseen. Viimeistelijänä Topias Vileen. Eikä pelikanssin liito päättynyt siihen. Ben Blood toi joukkueen jo maalin päähän ennen ensimmäistä erätaukoa. Toisen erän puolivälissä Tappara sai myllytyksen lahtelaisten maalille, mutta Patrikainen ei päästänyt kiekkoa maaliin lukuisista yrityksistä huolimatta. Pelikanssen sijaan pääsi erän lopussa vielä ylivoimalle ja jälleen se tuotti tulosta. Iikka Kangasniemi laukoi taukolukemiksi 3-3. Lahtelaiset saivat pidettyä vireensä tauon yli ja päätöserän alussa Aatu Jämseen laukoi tarkasti. Pelikans siirtyi ensimmäistä kertaa ottelussa johtoasemaan. Kun 3. erää oli pelaamatta 8 minuuttia, vieraat johtivat 4-3. Ja Tappara on hakenut vimmatusti erän lopussa tasoitusta ilman maalivahtia. Patrikainen pelikanssin maalilla kuitenkin esti ensin yritykset. Ja aivan viime sekunneilla veli-Matti Savinainen ohjasi kiekon maaliin, mutta ilmeisesti tätä maalia vielä tarkistetaan videolta. Tervetuloa Tampereen areenalle ja sananmukaisesti tapahtumien ytimeen ja todelliseen sykkeeseen. Ette usko, mitä täällä on tapahtunut sekuntien ennen loppua. Tappara tasoitti tämän viidennen finaalin 4-4, siis sekuntien ennen loppua, totta kai pelatessa ilman maalivahtia. Ja arvatkaa, kuka tuon Tapparan maalin teki. Näiden maalien, maalinedus-pelaamisen erikoismies veli-Matti Savinainen. Mutta tosiaan on tämä sellainen peli ollut, että alta pois. Ei SM-liigan historia kyllä vähän aikaa muista, ainakaan finaalien osalta tällaista peliä. Tappara johti ottelua 3-0, kunnes tapahtui sit jotain sellaista, mitä ei välttämättä täällä kukaan osannut odottaa. Tapparan täydellinen, lähes megalomaaninen sulaminen, mutta ja tämän jälkeen alkoikin sitten Tapparan omassa päässä tapahtua. On tämä uskomaton peli, ei tässä oikeastaan mitään muuta voi tällä hetkellä sanoa. 4-4 varsinaisen peliajan jälkeen ja täällä Tampereella alkoi juuri tauko ja se kestää 18 minuuttia. Ja tämän jälkeen sitten odotellaan upeaa ja varmaan kiihkeää jatkoerää. Tällaisia tunnelmia täältä, mutta yksi asia pitää mainita, nimittäin aloituskiekon pudotti täällä Tapparan seurahistorian yksi kaikkein käänteen tekevimmistä hahmoista. Legendaarinen Kalevi Kallu Numminen, hän sai niin sanotusti standing ovationit. Se oli upea hetki, oikeastaan hieman liikuttava, mutta upea ottelu. Täällä jatketaan jatkoerästä. Kiitos Jussi, tunteita täynnä on Tampereen ilta. Alexander Barkovin edustama Florida onnistui pitämään jatkohaaveensa elossa NHL:n pudotuspeleissä. Florida venyi 4-3 voittoon Bostonista jatkoerässä. Barkoville merkittiin ottelussa 1 syöttöpiste. Boston johtaa ottelusarjaa kuitenkin yhä 3-2. Hallitseva mestari Colorado on tiukan paikan edessä, kun Seattle voitti 5. ottelun 3-2 ja siirtyi samoin lukemin johtoon myös ottelusarjassa. Rantaselle 1 syöttöpiste.
Pikkuleijonien taival alle 18-vuotiaiden MM-kisoissa päättyi pettymykseen puolivälierässä. Slovakia iski onnistuneesti heti avausminuutilla ja karkasi toisessa erässä jo 3-0 johtoon. Suomen kiri jäi vajaaksi, vaikka Emil Järventie kavensi 2-3 10 sekuntia ennen summeria. Slovakian maalivahti torjui peräti 54 kertaa ja joukkue jatkaa siis mitalipeleihin. Valioliigan kärkipaikkaa lähes koko kauden pitäneen Arsenalin voitoton putki venyi jo 4, kun Manchester City kuritti tykkimiehiä liigan kärkikamppailussa. 2 ottelua vähemmän pelannut puolustava mestari City on nousemassa kovaa kyytiä Arsenalin rinnalle ja kenties ohi. Pää pensaaseen. Valioliigan johtopaikalla oleva Arsenal on sulamassa loppusuoralla. Manchesterin pelanneen Cityn toinen maali syntyi vapaapotkun jälkitilanteesta. John Stones puski De Bruynen keskityksen sisään ja maali hyväksyttiin VAR-tarkastuksen jälkeen. Toisen puoliajan alussa kolisi jälleen. Hallitsevan mestari 3-0 osuva oli taas De Bruynen voittoa. Loppunumerot 4-1 taiteili norjalainen Tartsan Erling Haaland. Tämä oli hänelle valioliigakauden 33. osuva. Uusi valioliigan maaliennätys on vain 2 maalin päässä ja aikaa on vielä 7 ottelua. Arsenalin johto on kaventunut 2 pisteeseen ja Manchester Cityllä on 2 ottelua vähemmän pelattuna. Mestaruus on 2 kauppa, mutta Arsenal on ahtaalla. Seuraavista sijoista käydään kovaa kamppailua, sillä 5 joukkuetta on 6 pisteen sisällä. Suomen naiset ottivat ensimmäisen voittonsa squashin EM-joukkuekisoissa. Suomi kaatoi Sveitsin lukemin 2-1. Voitot nappasivat Emiliat, Soini ja Korhonen. Riina Koskinen kävi tiukan 5-eräisen taistelun Celine Walsnerin kanssa. Aamupäivästä naiset taipuivat Englannille suoraan 3-0. Miesten joukkue hävisi Walesille 0-4. Ottelu Saksaa vastaan on vielä kesken. Marika Teini oli paras suomalainen suunnistuksen maailmancup-avauksessa Norjassa. Teini kamppaili pitkän matkan kisassa 3. sijasta, mutta taipui lopulta 5. Kisan voitti Ruotsin Tuve Alexandersson. Maailmancup-voitto oli hänelle jo 42. Miesten kilpailun paras suomalainen Olli Ojanaho oli 9. Yle Puheen kiekkokierroksella seurataan tiiviisti tuota liigakamppailua, taistelua mestaruudesta Tapparan ja Pelikaansin kesken. Mekin palaamme aiheeseen tietysti seuraavassa urheiluruudussa 10:50 näkemiin.